Miksi radio on näin kovalla? Pitää hiljentää se. Noin. Nyt vois kyllä mennä vähän nukkua. Tai no, paljonkohan kello? Se on kyllä vasta 5, mutta... Kai mä voisin ehkä käydä vähän kattoo pihalla, mitä siellä on meneillään ja näin. Ja muutenkin. Onhan se hyvä, kun herää aina aikaisin. Voihan... Tämä radio. Herran jessas. No niin. Voisinkin lähteä metsään. Apua! Kuka sinä olet? Apua! Kuka sinä olet? Minä olen Lauriina, mutta otan nyt pois täältä. Totta kai. Noin. Onko nyt parempi? On. Hyvä. Lähdetään pois täältä. Miksi ihmeessä? No. Tulin kävelylle. Täällä on vaarallista, koska kivet vierivät täällä päällä. Tule Selvä, nyt. lähdetään. Onpa kiva koti. Joo, mulla on musiikki päällä. Annetaan, ei se haittaa, annetaan se vaan olla. Okei. Onko sä asunut täällä jo tosi pitkään? No mä oon asunut täällä kyllä itse asiassa 2 vuotta. Silloin, kun mun vanhemmat kuoli 2 vuotta sitten. Ok. Mikä se oli? Voisitko kertoa vähän, että miten vanhempasi... pelottaa minua. Laitan sen pois. Noin, niin mitä siellä? Voisitko kertoa, laita vaan musiikki takaisin, mutta... No, vältän sen kohta. Minä haluan nyt... Mites minä olisin sanoa? Miten vanhempasi kuolivat? No, olin täällä kotona. Sitten he tulivat niin kuin silleen... Sitten mun vanhemmani siis lähtivät jonnekin. Ja no sitten vaan tulivat tänne takaisin ja näin. Ja he tulivat hyvin verisinä ja... Ai jaa. Ja sitten he vain kuolivat. Selvä. Kuunnellaanko musiikkia, kun mennään nukkumaan? Joo, mä laitan sellaista hyvää, joilla nukahtaa silleen. Joo, laita vaan. Joo, odotas hetkonen. Tässä kestää pikku hetki, kun tämä on uusi, niin en tiedä miten tätä... Minä menen jo nukkumaan. Joo. No, vaikkapa. Ei tuota. Ei. Missä se on? Tämä. Mitä? Miten sinun radiosi tekee tuolla? En tiedä. Ikkuna taisi ehkä jäädä auki, kai se oli vain tuuli. Tämä on hieman kevyt radio, katsos. Juu. Laitan sen tähän penkille, siitä se ei varmaan. Joo. Hetkonen. No. Minulla on sinun asiaa. Tämä on tunnustettava. Minä, jos mielikuvittelen jonkun hahmon, tai itse asiassa, no, en mielikuvittele niitä, vaan minunkin vanhempani ovat kuolleet. Kaikki sukulaiseni, pikkusiskoni ja kaikki ovat kuolleet. Ja minä kuvittelen heidät kuolleina, niin he tulevat tähän maailmaan minun mukanani. Ai jaa. Mutta sehän on mahdotonta. Vai oletko sinäkin se yksi niistä? En todellakaan. Olisi jo muuten syönyt sinut. Joo, hyvä. Koska mua rupesi vähän pelottaa. Mikä se oli? Niin sä katsoit, mä en muista sun nimees, mutta... Marika, missä sä oot? Missä sä oot, Marika? Siinähän sä oot. Mitä tapahtuu? Ne on täällä. Meidän täytyy juosta äkkiä. Okei. Nyt juostaan.
kai sattunut. Ei. Mutta ei, tää ei kyllä ole se kivipaikka. Vaikka tää kyllä näyttää siltä, mutta me tultiin ihan eri tietä. Niinpä. Niin tultiinkin. Tämä on sitten todella outo asia. No, mennään. Vaikkapa, tuolla on joku häkkihomma. Mennään katsomaan, tai ei mennä sinne, koska se voi olla vaarallinen. No, mihin? Ei nyt ainakaan mennä sun kotiin. Tai siis minun kotiin, koska... Mennään muun kotiin. Okei. Mennään tuolla tänne. Oota, mä laitan sen siihen musiikkikohtaan. Tää kuvaa sitä. Mitä tehtäis täällä? No, anteeksi, mä vaan puhuin vähän sellaista outoa, kun mä sanoin, että mä laitan tämän musiikkikohtaan, kun... Siis, no niin. No, mietitäänpäs. Ei. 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 Tää on hyvä. Okei. Onko... Mitä me nyt tehtäis? No, en mä tiedä. Ei nyt viittisi ihan koko aikaa silleen nukkuu. Ja Niinpä. No jos me tanssitaan. Joo. No, tää tyttö. Mikä se oli? Suhun iski joku paha voima. Ah, Koska sähän sen teit. niin tein, mutta mä en tehnyt sitä oikeasti tahaltani. Okei, laitetaan nyt tää pois. Joo. Tää on jo vähän kriipivää Joo. musiikkia. Noin. Niin, sä et sitä tehnyt, mä uskon sua, mutta suhun iski joku voima. Niin, mä niinku vaan duks ja pöytä kaatui. Niinpä. No, mene sänkyyn, mä vahdin. Okei. Onko sä nyt ihan varma? On. Mä voin vahtia kyllä sun kaa. Ei vaan, mennyt sänkyyn. Okei. Onko sä nyt sit varma, että mitä ei tapahdu? On mä. Häh? Minä tunsin jotain. Niin mäkin. Tai no, niin. Joo, kyllä mä tunsin. Tää on ihan kamala murhenäytelmä niinku. Niin. Otetaanko radio mukaan metsään ja häiritään? Joo. No, kanna sä se. Joo. Onko lähet? Täällä on joku tällainen talo, mutta... Siellä on... Tai otetaan kolo. Jäädään tähän. Mennäänkö sinne kolonioon, niin siellä on se katto pään päällä. No, joo, mennään vaan. Radio sinne. Mutta ei nyt laiteta musiikkia, koska joku voi löytää meidät. Joo. No niin, meneekö hän nyt nukkumaan?